Täällä jälleen Pelikans TV, tervetuloa mukaan. Pelaajavieraana tällä kertaa Taavi Vartiainen ja Hannes Björninen ja erikoisvieraana paneelissa kaksi kolmasosaa apulantaa. Se selviää hetken kuluttua, ketkä ovat paikalla. Mutta nuoret miehet, Taavi ja Hannes, tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Lähdetään suoraan liikkeelle siitä ensin, että mikä se on tausta, Taavi? Miten olet jääkiekkoon tullut mukaan? No 3-4-vuotiaana se tuli isän kautta aloitettu, että oma iskan kanssa. Jonkin aikaa sitten kaan tuolla 70-luvulla pelannut lätkää Ilveksessä ja sitä kautta sitten tavallaan niin kuin vähän verissä ollut tuo laji. Ja Kankolan kentällä muistaakseni opittiin tuo jalkarannassa luistelemaan aikana. Entäs Hannes? Itellä ihan kiekkoreppaan luistelukoulun kautta, olisiko ollut 6-7 vanhana ehkä isovelen kautta. Silloin isoveli pelasi ensin jääkiekkoa, niin sitä kautta ehkä tuli lähettyä mukaan. No jos nyt mietitte sitä, että aikanaan menitte mukaan, niin olisitteko voinut kuvitella, että vielä tässä vaiheessa olette jääkiekossa mukana, vai oliko se silloin jo tavoite? No ehkä se oli pikemmin pienenä poikana sellainen unelma pelata tuolla NHL:ssä, ettei silloin vielä ihan miettinyt, että ollaan 20-vuotiaana tässä nyt. Että. Joo, kyllä se aika nopeasti ainakin itsellä tuli se, että haluaa päästä huipulle ja sitä kautta on tehnyt duunia jo niin kuin sieltä nuoresta pojasta lähtien, mutta ehkä sitä ei ihan uskonut silloin vielä. No niin, te olette nuoria miehiä tosiaan. Ja olette nousseet aika sensaatiomaisesti tänä vuonna, niin kuin muutama muukin Pelikanssin kokoonpanon viime vuoden A-junnun pelaaja. Te olette, niin mikä se muutos, Taavi, sun mielestä on ollut A-junnuista miehiin? No, aika lailla toi niin kuin vauhti, aika ja tila vähenee tosi paljon. Ja sitten jos virheitä tulee, niin niistä maksetaan aika paljon. Siinä mun mielestä ehkä ne isoimmat jutut. Ja totta kai se niin kuin fysiikka kasvaa tuolla, että voimaa on paljon enemmän jätkillä ja enemmän joutuu käyttämään aivojakin sitten tuossa painimistilanteessa. Sä oot, Hannes, sanonut oikeastaan aika kovankin ruudun tuossa nyt, tietysti johtuen myös osittain varmasti näistä loukkaantumisista, niin miten sä itse kuvailisit sitä tavallaan, mikä sun rooli siellä kentällä tällä hetkellä on? No aika monipuolinen, että nyt on tullut alivoimaa, ylivoimaa ja sitten ihan tietysti normaali tasakentällisvaihtoja, että tällainen monipuolinen, kaikkea vähän. No pelit ei ole välttämättä syyneet aina, niin kuin, voisiko sanoa, Strömsössä. Onko nuorilla miehillä kantti pitänyt? Jaksaako harjoitella ja uskoa tulevaisuuteen? No kyllä, ihan loistavasti. Sitten alkukausi on vasta tosi alussa, että ei tässä missään hengenhädässä vielä olla. Että tosiaan pelejä on tosi paljon jäljellä ja päivä kerrallaan tehdään hommia, niin ne pelitkin paranee. Miten te, Hannes, puratte näitä asioita pelien jälkeen? Tietysti varmaan henkilökohtaista palautetta, mutta miten koko joukkueelle, niin miten te luotte sen ilmapiiriin, että siellä jaksaa niin kuin yrittää, vaikka hommat ei aina toimi? No tietysti käydään juttuja läpi, mikä on onnistunut ja mikä sitten ei ole mennyt ehkä niin hyvin, ja katsotaan videoita ja sitä kautta opitaan. No jos molemmat saatte sanoa tavallaan yhden tai muutaman asian, mistä se kaikkein eniten teidän mielestä on kiikastunut nyt alkukaudesta, niin nämä hyvin vaihtelevat suorituksen, Taavi? Loukkaantumiskierre on mun mielestä yksi, vaikka ei loukkaantumisten taakse sovi ikinä mennäkään, mutta siinä kun ketjukaverit koko ajan vaihtuu ja pelaajat vaihtuu ja rotaatio pyörii koko ajan, niin siinä on hyvin vaikea tavallaan alkaa löytää sitten jätkeä niitä omia kenttiä ja sitten sitä kautta ehkä toi maalinteon ongelma on jossain pelissä sitten näkynyt vähän suuremmin. Löydätkö Hannes jotain muuta? No sellainen just ei ole päässyt siihen tasaiseen suorittamiseen, en tiedä. Ne syyt voi olla monia, mutta sellainen tasainen suorittaminen ehkä puuttuu. Et joskus pelataan tosi hyvin, mutta sitten taas tulee niitä hetkiä, kun ei ollakaan ihan siinä hommassa mukana. No, sä vähän siinä, Hannes, omaa roolias kuvasitkin. Mites Taavi, sä oot muutaman kerran, voisiko sanoa, vilistänyt aika innokkaasti siellä kentällä, niin onko se nuoren miehen intoa vai onko se yliyrittämistä vai koet sä itse, että sä oot niinku sellainen roolipelaaja, että sun pitää hakea näitä kovia taklauksia? No, hakee, mutta se tulee itsellä niin selkärangasta, että jos tuonne katselee taaksepäin näitä omia tilastoja, niin kyllä siellä noita niin isompia rangaistuksiakin on tullut. Että en tiedä, onko sitten aina ollut sellainen nuoruuden innokkuus kautta, mutta kovat taklaukset on aina kuulunut ja tulee kuulumaan mun pelityyliin. Sanokaas molemmat muuten semmoinen asia, aika paljon Suomessa keskustellaan tästä SM-liigan pelitavan muutoksesta. Saaks nykyisin taklata teidän mielestä? Ja kun puhutaan tietysti nyt oikeasta ja kovasta pelistä, saaks taklata vai onko se muuttunut tässä muutaman viime vuoden aikana? Ihan rohkeasti vaan. Ei tätä erotuomari valvoja sen kummemmin kuuntele. Jos kuuntelee, niin pistäkö korvansa kiinni? Mun mielestä se on vähän,
vähän niin kuin vähentynyt tuo taklaaminen. Et en välttämättä yritetä niin kuin kitkeä sitä pois, mutta sitten myös naulataan aika niin kuin pahemman kerran, sitten, jos on sellaisia pelaajia. Esimerkiksi minä itse sitten, jos taklaa, niin sitten se voidaan tuomita niin kuin heti kättelyssä, että tällaisten niin kuin tilanteiden takia. Mä en itse tiedä siitä, että onko se vähentynyt. Täytyy Ladelta varmaan kysyä, miten se on muuttunut tässä vuosien varrella. Niin se meinaat, että se tietää siitä jotain. Meillekin uusi liiga, jollaan tullaan totuttelemaan vasta, että se niin kuin näkee vasta sitten, että minkälainen tämä linja on oikeastaan. Että. No vertaa sinne A-han, Hanne. Oliko siellä niin kuin ryminää ja tapahtumia? No joo, nuorten liigassa kyllä varmaan ehkä silleen luonnostaa tulee enemmän sitä nuoria pelaajia, mutta en mä oikein tiedä. Kyllähän se niin kuin tuo tulee taklauksia, ehkä ne on sitten kovempia ja tulee ehkä harvemmin liigassa. Siellä nuorissa tulee niin kuin enemmän ja se on vähän niin kuin koko ajan mennään kovaa, niin siitä se varmaan johtuu. Lähiaikoina on Ilves vastassa, IFK vastassa, Kalpa vastassa, niistä Ilves ja Kalpa kotona, niin lyhyet kommentit näistä joukkueista, Taavi. Molemmat on kovaa työtä tekeviä joukkoja, tämä Ilves varsinkin, mitä muistan noista viimeisistä peleistä, niin tosi kovalla työmoraalilla painaa hommia eteenpäin. Siinä on kyllä, pitää vastata niin kuin siinä pelissä vielä kovemmalla työmoraalilla, jos meinaa pisteet ottaa täällä kotona. Ja Kalpa sitten tosiaan niin todella kiekollinen joukkue ja Kuopiossa viimeksi niin tuli aikamoinen luokkaretki sinne tehtyä justiin, että siihen on kyllä vielä keskusteltavaa ennen kuin siihen peliin lähdettiin. Johannes vastaa tähän vieraspeli IFK:hon, joka kaikesta huolimatta ei ole varmasti ollut ihan vielä sillä tasolla, mitä siltäkin odotettiin. Joo, no se on hieno paikka. Hieno paikka lähteä sinne. Et varmaan yksi hienoimpia vieraspelejä, mitä liiga sanoo, että IFK sytyttää aina. Et ei siitä sen enempää. Te olette molemmat Kärpäsen poikia ja saatte nyt kommentoida toinen toisenne, koska toinen on Kärpäsen Tonttu, eli Taavi, ja toinen on Kärpäsen Karelin, eli Björninen. Niin nyt Hannes aloittaa Tontusta, antaas tulla lyhyt analyysi. Ja mistä johtuu tämä lempinimi? Sehän kaikkia kiinnostaa. En mä tiedä, missä se johtuu. Se on vähän tällainen tonttu kaveri, mutta Taavi on sellainen taiteilija sielu. Pelaa kovaa kentällä ja on myös taitoa. Selvä. Entäs tämä Karelin, joka tietysti on aika rohkea lempinimi? No Karelin tulee tosiaan, olisikohan toi Venäjän karhu, tällainen vanha painija. Ja sitten herralla itteni Björninen sukunimessä, eli ruotsiksi Björn karhu. Eli toisin sanoen tällainen niin kuin sana muunnelma. Pojathan on vekkulissa vereissä, no se löytyy täältä. Okei, no hyvä. No niin, hei sitten vielä katse tulevaisuuteen, eli omiin tavoitteisiin. Eli pelataan tietysti pelikanssissa tiukasti, se on selvä, mutta mitkä on isommat tavoitteet jääkiekkoilijan, Taavi? No isommat tavoitteet on nyt ensimmäiseksi vakiinnuttaa pelipaikka tässä joukkueessa ja siellä on hyvin kolme vuotta nyt aikaa. Ja sen jälkeen lähdetään sitten oman pelityylin kautta luomaan uraa ja pyritään olemaan tämän liigan parhaimmista omassa pelityylissä ja sitä kautta nousta sitten uusiin ulottuvuuksiin. No itsellä kans ehkä sellainen murtautuminen tähän kovaa sarjaa ensin ja sen kiekollisen roolin parantaminen paljon ja sitten tietysti unelmana ulkomaan kentät ja NHL sitä kohti. Ja sitten vielä tietysti, kun aika moni nuorikin katsoo tätä vielä, niin ehtiikö tässä yhtään, sen lisäksi että teillä on kovat tavoitteet pelaa, niin ehtiikö yhtään valmistaa itseään myös muihin asioihin, eli opiskella tai miettiä kenties jotain ammatinvalintoja? Meillä on molemmilla ylioppilaslakit päässä, että kyllä tässä hyvin kerkeä, kun asiansa hoitaa kunnolla. Se on hieno uutinen. Kiitoksia käynnistä, hyvät herrat. Kiitoksia. Menestystä viikon peleihin ja menestystä pelikanssille. Kiitos. Ja hetken kuluttua erikoisvieraana siis 2/3 apulannasta.